Mä olen Törölä Mikko, Kempillä tuotekehityksessä projektipäällikkö. Eli nykyisessä tehtävässä projektipäällikkönä ohjaan näitä tuotekehitysinsinöörejä, joita on elektroniikkasuunnittelijoita, ohjelmoijia, mekaniikkasuunnittelijoita. Ohjaan päivittäin viikkotasolla, kuukausitasolla, että minkälaisia tehtäviä on tehtävä, että saadaan projektia ja tuotetta vietyä eteenpäin. Kun itse työuran alussa oli tuotekehitysinsinöörinä, niin on näkemys siitä, että mitä vaiheita siihen projektiin yleensä kuuluu ja osaa katsoa, että mitkä on kriittisiä asioita ja mitkä on vähän vapaammin valittavissa. Eli se meidän tiimin tehtävä on suunnitella se hitsausvirtalähde, eli se väli, mitä on siitä verkkojohdosta sitten siihen valokaareen, niin se, mitä siinä välissä tapahtuu. Ja sehän näkyy sitten siinä hitsauskoneen niissä hitsausominaisuuksissa, mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Monesti tuotekehitystyössä, niin nuoret ihmiset, kun tulee taloon, niin tullaan tuotekehitystehtäviin, tuotekehitysinsinööreiksi. Usein se polku menee, että siitä tehtävästä yletään sitten tiimin vetoon ja projektipäälliköksi. Tällaisessa tuotekehityksessä projektipäällikön työ on hyvin vaihtelevaa ja projektien kestot on yleensä sellaista vuodesta 3 vuoteen. Ja hyvin harvoin tarvii tehdä ihan samanlaista asiaa, se on aika sellaista muuttuvaa. Eli ainahan noi matematiikka, fysiikka, kemia, tällaiset aineet jotenkin tuntuu helpoilta lukiossakin, niin tuntui luontevalta, että lähtisi sitten teknilliselle alalle ja päädyin sitten Tampereen tekniseen korkeakouluun. Lopputyötä tein sellaisessa projektissa, missä Kemppi oli mukana. Kun sain lopputyön valmiiksi, niin sitten täältä päin oltiin yhteydessä, että kiinnostaisiko tulla suoraan heille töihin. Tällä tiellä edelleen Kemppi yrityksenä tuottaa itse hitsauslaitteet, lisäksi myös hitsauksen laadunhallintaohjelmistoja. Tavoitteena tällä on taata turvalliset lopputuotteet, että kun asiakas käyttää meidän laitteita ja laadunhallintaohjelmistoja, niin voidaan varmistua siitä, että hitsaustyö on tehty niin kuin se on suunniteltu ja rakenteet sitä kautta on turvallisia.